Saksan aloitusvoitto ja siinä on Saksan avausmaali syntynyt. Koko halli räjähtää kun Kokulla tällä jatkokiekosta Saksalle avausmaali tässä kamppailussa. Möly on valtava. Gerber kuulee sen. Se jää hänen korviinsa soimaan. Kävi tässä ottelussa miten kävi. Saksa on ottanut tässä kamppailussa johdon. Filip Kokulla maalin tekijänä. Avausmaali turnauksessa syntyy puolivälierässä. Melkeinpä tarkalleen ottelun varsinaisen peliajan puolivälissä. Gerberin helppo reboundi ei saa liimattua kiekkoa. Ja syöttöpiste lähtee Sulzerille. Saksa johtaa 1-0. Schlussautomatisch einen Spieler über die Signalstraße. Die Zeit 15:20. Hänen on rakennettava tilanne. Laukaus 8 sekuntia. Saksa pääsee kiekkoon. Volko jää keskialueelle. Saksa laskee sekunteja. Kiekko valuu pitkänä päätyyn. Samaan aikaan Saksa juhlii tämän ottelun voittoa. Aloitusta ei koskaan pudoteta jäähän. Riemu on rajaton, kun Saksa, isäntäjoukkue, etenee mitalipeleihin ensimmäistä kertaa tällä systeemillä. Ja voitte arvata, minkälainen mekkala tästä aiheutuu. 1-0, tiukka voitto, taisteluvoitto. Saksa on 4 joukossa. Sveitsin kisan päättyvät tähän Saksan juhlaan. Näin nähdään harvinaislaatuinen tapaus. Punaiset matot oli jo kärrätty kentälle, mutta juhlinta oli ennen aikaista. Sekunti jää jäljelle tähän otteluun, joten vielä yksi mahdollisuus Sveitsille. Takaportin kautta 1 sekunti teoriassa tasoitus on mahdollinen.